huomenta. Valmistaudun kouluun lähtöön. Lähden kävellen. Pakkasta on yksi ehkä. Ihanan näköinen. Voi että. Chippendale! Ai että. Ottakeehan kun minä laitan lapasen kätteen. Nui. Nyt on lapasen kädessä. Voi että mä jotenkin semmonen niinku... Mikähän olo mulla nyt oikein on? Katsokaa nyt ensinnäkin kuinka kaunis täällä on. Siis syksy. Ja punaiset nenänpäät. Ai että. Joo. Tällainen koulu. Voi että. Siis minä voisin vaan pysähtyä ja ihana näitä värikkäitä puulehtiä. Voi että päät. Juu. Ei tässä tän kummempia. Minä jatkan tätä lampsimista ja yritän tänään nyt kävellä sitten vähän hitaammin kuin eilen. Kello on 18.35. Meinasin ruveta tekemään nachopeltiä iltapalaksi, tai oikeastaan iltaruuaksi, että saunan jälkeen sit söis, mutta Mulla on 8-9 saunavuoro nyt tänään, varasin sen yksi päivä. Mut siis tänään on saunavuoro 8-9. Vai jaksaisiko sitten tehdä sen saunavuoron jälkeen sit ruokaa? Vai onko se liian raskas syödä sitten nachopeltiä ennen unille menoa? Emme kyllä tänään ajatellut hirveän aikaisin nukkumaan käydä. Mut joo. En tiedä. Mulla on siis silleen valmiin tossa jo. Mulla on nyt tällä kertaa juustotortilloit. Siinä tuolla pienpussi. Sitten mulla on tuolla valmiina mitähän se on? Jotain kananjauhelihaa kuitenkin. Ja sitten, ai niin, maissit unohtu. On sentään juustoraastetta. Voi kankkulan kaivu. Joo, no sinne meni sitten muutama siivu tomaattia, sitten sitä jauhelihaa ja juustoraastetta. En tiedä. Se on vaan vähän ehkä huono sitten, jos se ehtii jäähtyä ja sitten sen lämmittää mukaan mikrossit uudestaan. Ei. En tiedä, mitä mä teen. Ihana päästä saunaa lämmittelee. Nyt tuntuu jotenkin, että on niinku ihan umpijäässä. Poistin just meikit. Tai siis, no joo, vielä tarvii poskista poistaa siellä saunassa. Mut joo, nyt me lähden lämmittelee. Eli hei. Nyt on saunassa käyty ja minä katoin sen nachopellin sen kypsymislämmitysohjeen, niin eihän siinä kauan nokkatui se. Niin minä taidan tehdä sen nyt kuitenkin. Siinä. Ja sitten tämän verran kanan jauhelihaa ja juustorastetta. No juu, tulihan sitten syötyä. En muistanut edes sen kummemmin kuvata, mutta eipä sitä syömistä tarvitse kuvatakaan. Mutta oli toi ihan hyvää, vaikka siinä oli vaan niinku jauhelihaa ja juustorastetta. Ja sitten mä löysin sili paprika tuorejuustoa vähän, sen oli jäänyt purkin loppuun, niin laitoin sitä. Hyvä oli. Nyt minä alan jotain
Mitähän nyt vielä keksis tekemistä, mutta enempää en kuvaa tällä kertaa. Nähdään huomenna aamulla. Höitä pöitä! Hyvää huomenta. 7.30 on nyt kello. Minä päätin, että kylläpäs minä nyt nousenkin aamukahville. Enää se koira ei hauku. Mutta mä oon vähän silleen, että jos minä herään, niin sit aika harvoin saan tai pystyn nukahtaa uudestaan. Ei olin yöllä heräilee joskus 2 jälkeen. Heräsin johonkin ääneen, en tiedä mihin. Varmaan siihen koiran haukkuun, en ole varma. Ja sitten kun minä nukuin, niin minä nukuin kyllä ihan siitä sikeästä nyt siihen vähän vaille 6 asti. Kunnes koiran haukku sitten herätti. Yritetään selvitä tästä päivästä jotenkin. Nyt mummelin seuraksi tuonne, mikä se on nimeltään, Kouvolan Prisma. Täällähän on hitsi viekö tie jäässä. Pieni purnauskis. Minkä takia mulla on sellainen tunne, kun me on kaupassa? Olen mie sit kuinka reunas tahansa tai missä tahansa, niin miksi aina minä? Ei legendaarinen, mitä tossa nyt sanotaan? Perus. No kuitenkin, niin miksi minä on se, kuka on aina tiellä? Olen mie ihan missä tahansa kaupassa. Oleks mie niin hirveän leveä vai iso vai eikö ihmiset näe minua, kun me olen niin näkymätön, vaikka me on iso, pitkä siis, niin aina on eessä. En ymmärrä. Kiitos. Päätän tämän turnauksen tähän. Se on, kuulkaa, renkaiden vaihtoon lähtö varuiksi, jos sattuu tulee vaikka lunta tai jäätä, kun jos joutuu liikkuu tässä nyt autolla aikaisen aamulla johonkin päin. Laitoin vähän patterivaloja, toikii tuolla mun yöpöydällä, niin se on patterilla. Ja toi on LED-kynttilä. Sitten mä laitoin tonne hyllyn päälle oikein kynttilän ja sitten muutaman noit lediä. Ja juon iltakahvin. Oho, ei se näyttäisi. Sitten mä laitoin keittiön tiskikaapin päälle tollaset patterivalot. Istuskelen tässä mun sohvalle ja ihailen näitä valoja. Niin mä mietin tässä samalla, että miksi toiset ei uskalla, tai mikä ajaa ihmiset siihen, että ne ei uskalla ehdottaa, että hei, mä voisin tulla käymään, keitätkö kahvit? Mie tuon pullat, keität se kahvit. Niin kuin ennen joskus muinoin tehtiin silleen, että ihan soitettiin kaverille, että oot se kotoon, jos mie tuun käymään.
Niin nyt on hyvin vähän sellaisia ihmisiä, joo, on mulla kyllä vissiin niinku 2, no en tiedä, onko yksikään hetkinen, nyt tää menee ihan miettimiseksi, mutta oisko mulla yksi sellainen ystävä, kuka edelleenkin voi laittaa mulle viestin tai soittaa, että hei, oot se kotoon, keität se kahvit, jos mie tuun käymään. Niin missä nämä tällaiset ihmiset? Miksei ihmiset uskalla nykyään enää kysellä? Ollaanko muka niin niissä omissa ympyröissä ja tällaisissa, että ei niinku pystytä uskalleta kysyä, ettei vaan häiritä. En tiedä. Tällaisia mä täällä hämärässä mietin. Voi että, näihin tulee lisää kukkia näihin mun orkideoihin. Ja täällä on kans tässä toisessa. Oi. Mä aloin tekee suklaamuffinsseja Instagramissa sellainen kuin Emman kotona semmoisen ohjeella, mutta mä vähän mukautin tätä. Laitan tänne mini-vaahtokarkkeja sekaan. Saa nähdä onnistuuko. Jaha, sit maistetaan. Tää on vähän tämmönen jännän tuntunen tää koostumus. Vähän rapea tää pinta. Ottakaa kun näytän tämän. Toi on sitä vaahtokarkkia. Mitähän minä nyt tästä sanoisin? Joo, kyllä mä teen uudestaakin näitä samalla lailla, että laitan Joo. Suosittelen. Mä voin laittaa ohjeen tuohon alas, jos mä muistan. Tai sitten en. Yritän muistaa laittaa ohjeen. Jaha. Sitten me tein hiivattomia sämpylöitä. Tuli jopa 4 kappaletta tosta, kun tuli tehtyä vähän isokokoisia. Oi. Toivottavasti on hyviä.